miltä se nyt tuntuu, kun joutuu droppaamaan tommoseen... Ai tosi pahan droppiin. Niin. No, se tuntuu siltä, että mä eikä halua testata tätä pyörä-irvikuvaa nyt. Se on tosiaankin tämä pyöräinen ei oo mistään niinku haettu mistään... Ei oo pöllitty pyörä. Ei oo pöllitty pyörä eikä oo vittu mitään joustoja oikeastaan tuossa oikeastaan keulassa, niin... Takakumissa on pikkusen joustoa. Siellä takakumissa on joustoa. No se on hyvä se. Kyllä haastattelut ennen kierrosta, niin mitkä ne on fiilikset tolleen, kun lähdetään droppaamaan tuommoista juttua, niin miltä se tuntuu? Sanotaanko näin, että normaalia tilaa. Mut aina on dropattu. Joskus on dropattu ruisleipää naamaa ja joskus on vedetty piimaa. Se on niinku vähän niinku, että se ei ollut ihan onnistunut suoritus. No mikä siinä, että... Se tarvii varmaan jotain joustoa tai jotain semmoista tuossa pyörässä. Musta tuntuu siltä, että pyörässä ei oo joustot ihan täysin kunnossa ollut nyt. Että vittu en tiedä mikä on vikana.